Morjesta! Mun nimi on Luukas ja me ollaan tänään tultu vierailemaan Starkin kalustoa hyödyntävää yrityksen päivää. Ja täältä meidän tämän päivän haastateltava saapunkin jo. Morjesta, Tomi! Terve! Saisinko mä hetkeksi aikaa lainata sen? Joo, ehdottomasti! Se on syksy saapunut ja teillä pihoja puhdistus aloittanut, niin kerrotko vähän, että minkälaisella vehkeillä te teette näitä hommia? Eikä tässä. Meillä on käytössä on Kromer 80-85 porostettuna Starkin kauhaharjalla. Kauhaharjassa on tosissaan iso roskasäiliö. Isot lamelliharjat tekee harjaksesta helppoa epätoimisella pinnoillakin. Ja voimakas kastelujärjestelmä tekee harjaamista lähes pölytä. Mites? Onko teillä ollut muuta Starkin kalustoa ja ootteko ollut tyytyväisiä? Kyllä, itse asiassa on. Meillä on talvikäyttöön käytössä Starkin UR-harjalaitteen lisäksi ja olemme olleet näihin todella tyytyväisiä. Hyvä kuulla, että homma teilläkin pelittää ja meillä tosiaan Starkilla on se etulentiasema, että meillä on koko tuotantoprosessi suunnittelusta valmistukseen asti täällä koti-Suomessa ja sillä me saadaan turvattua nopea ja varma saatavuus meidän laitteille ja ollaan myös panostettu tuohon varaosapuoleen ja meillä on laajat varastot jokaisessa tehtaassa ja näin saadaan nopeasti varaosat suoraan asiakkaille. Tähän olemme olleet erittäin tyytyväisiä. Teillä täällä hommat jatkuu ja meilläkin matka jatkuu, niin ei muuta kuin kiitos paljon sulle, Tomi. Olisiko sulla vielä jotain sanottavaa? Kyllä, kun käyttämällä tätä Starkin ammattikäyttövalmistettuja laadukkaita tuotteita, niin aikaa jäävi vaikka paneelin pennussa. Ja kyllä. Kiitoksia paljon, Tomi, sulle sun ajasta ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Kiitos paljon.